Teit budjetin tammikuussa. Se näytti hyvältä. Tulot, menot ja mukava ylijäämä alareunassa. Nyt on kuun loppu ja tilillä on vähemmän kuin suunnitelma lupasi. Mihin raha meni? Et oikeastaan tiedä. Budjetti on yhä siisti yhdessä välilehdessä, mutta todellinen raha meni omia menojaan, eikä niitä kahta ole koskaan verrattu. Ja juuri siinä se ongelma on. Budjetti, jota et vertaa toteumaan, ei ole suunnitelma. Se on toive. Jos teet budjetin, mutta et katso enää taaksepäin, tunnista tämän. Suunnitelma tehdään kerran ja sitten eletään vähän fiiliksellä. Kuukausi toisensa jälkeen ylijäämä jää pienemmäksi kuin piti, mutta koska mitään ei verrata, kukaan ei osaa sanoa, mihin se ero oikein meni. Juuri siksi kannattaa aloittaa valmiista pohjasta. Jos haluat välttää sen rakentamisen tyhjästä, löydät kotitalouden budjetti pohjan kuvauksen linkistä ja excelvirta.com-sivustolta. Mutta katsotaan ensin, mitä vertaamatta jättäminen oikeasti maksaa. Raha ei katoa yhtenä isona möykkynä. Se vuotaa pieninä ylityksinä, sähkölasku 15 euroa yli, polttoaine 25 euroa yli, ruokaostokset 42 euroa yli, ravintolat 30 euroa yli. Yksikään näistä ei tunnu hetkessä missään, mutta yhteensä ne syövät juuri sen ylijäämän, jolla piti säästää tai maksaa velkaa pois. Ja koska et vertaa, huomaat sen vasta kuukausien päästä, kun siitä on jo tullut tapa. Ja miksei pelkkä budjetti riitä, koska budjetti on lista toiveita. Ilman että laitat toteutuneen luvun sen viereen ja lasket eron, et tiedä, pysyytkö suunnitelmassa. Ja jos alat vähentää jokaista riviä käsin kuukauden lopussa, se on niin työlästä, ettet tee sitä, etkä siksi koskaan näe, missä kohtaa suunnitelma petti. Kotitalouden budjetti, pohjan ydin on kuukausibudjetti, jossa jokaisella rivillä on 3 saraketta. Budjetti, toteutunut ja erotus. Kirjaat suunnitelman ja sitten toteutuneet luvut, ja pohja laskee eron puolestasi ja värjää sen. Näet yhdellä silmäyksellä, että sähkö, polttoaine, ruoka ja ravintolat menivät yli, ja että vaatteissa ja lahjoissa taas jäi rahaa. Et arvaa, mihin raha meni, näet sen rivi riviltä. Ja sitten se osa, joka tekee tästä terveystarkastuksen, analyysivälilehti. Se laskee automaattisesti taloutesi tunnusluvut, säästöasteen, asumismenojen osuuden tuloista, velkojen suhteen vuosituloihin ja puskurin kuukausina ja vertaa niitä suosituksiin. Jos jokin ylittää rajan, tulee automaattinen varoitus. Asuminen yli 30%, velkasuhde yli 3, puskuri alle 3 kuukauden. Se ei vain näytä lukuja, vaan kertoo, mihin kannattaa reagoida ja antaa konkreettiset säästövinkit siihen viereen. Käytännössä se on näin. Syötät kuun luvut ja erotussarake värjää punaisella ruoan -42 ja ravintolat -30. Analyysi kertoo, että puskuri on vain reilut 2 kuukautta alle suosituksen. Nyt tiedät tarkalleen, mitä ensi kuussa kiristetään. Kojelauta näyttää kokonaistilanteen yhdellä näkymällä ja vuosibudjetti, velat ja säästötavoitteet ovat omilla välilehdillään. Pari rehellistä asiaa. Pohja ei korvaa talousneuvojaa eikä tee päätöksiä puolestasi ja luvut, jotka syötät, ovat sinun. Tunnusluvut ja suositukset ovat yleisiä suuntaviivoja, eivät henkilökohtaista neuvontaa, oma tilanteesi voi poiketa niistä. Se, mitä pohja tekee, on laittaa suunnitelma ja toteuma rinnakkain, laskea ero ja varoittaa ajoissa, jotta korjaat kurssia silloin, kun sillä on vielä väliä. Jos olet kyllästynyt tekemään budjetteja, joita et koskaan tarkista, valmis pohja poikkeama-analyysillä on juuri se, mitä tarvitset. Löydät kotitalouden budjetti pohjan kuvauksen linkistä ja excelvirta.com-sivustolta. Vertaa budjetti toteumaan joka kuukausi, silloin suunnitelmasta tulee totta.